Hei, tiedättekö te sen tunteen, kun pitäisi periaatteessa lähteä lenkille ja ikään kuin haluisikin lähteä lenkille, sitten kuitenkaan ei jaksaisi mitenkään sataa ja jotenkin vähän on tullut vähän sarkea myös päätä ja sitten jotenkin on vääränlaiset vaatteet ja niin, te varmaan tiedätte sen tunteen. Naisten kympillä siitä tunteesta ei ole jälkeäkään. Siellä on nimittäin ihan mahtavaa. Siellä on hirveästi jengiä. Sä voit tulla sinne yksin, sä voit tulla yhdessä. Sä löydät joka tapauksessa kavereita siellä, jos sulla ei ole sellaisia jo aikaisemmin. Se voi juosta ihan täysiä, tai sitten se voi kävellä, tai sitten voi tehdä ihan mitä vaan siitä välistä. Ja sit vielä, mä oon siellä keikalla. Joten me siis todellakin bailataan siellä ihan mielipuolisesti. Tuu mestoille. Ai niin, muistakaa venytellä. Se on olennaista. Kattokaa, multa repäsi